Hei, olen Erkki Laitila. Esittelen tässä meta-ajattelun vaikutuksen rajat, eli mihinkä se pystyy. Ja keinona tässä on systeemiajattelu ja kybernetiikka ja tietty visualisointitekniikka. Valitsin tähän ikoniksi kuvan, jossa puhutaan metakognitiosta, eli se on ajattelemista omasta ajattelemisestaan tai muiden ajattelusta, tietämistä, mitä on tietämys, ja ymmärtämistä, mitä on ymmärtäminen yleensä. Ja jos näitä rajoja ei voi ylittää eikä pääse tavallaan hakemaan sitä tietoa tietämystä, niin silloin meta-ajattelun vaikutuksen rajat on aika lähellä. No, onko se yleensä tarpeellista? Niin koulussa puhutaan kovasti OPS 2016 opetussuunnitelmassa oppimisesta. Tässä on yksi pääaiheista. Jokaisen oppiaineen alussa on tietynlainen johdanto, miten oppimaan voi oppia. Eli se on tiedostettu erittäin tärkeäksi aiheeksi. Ja siihen liittyy metakognitio, tietämisen ymmärtäminen, oppiminen. Ja siksi tarvittaisiin juuri tätä metakognitiota ja meta-ajattelua näihin koulun ensimmäisille kursseille jokaiseen aiheeseen, että ymmärrettäisiin sen aiheen sisäinen metakognitio, joka olisi sitten helpompi omaksua sama työelämässä. No, meta-yliopiston videoissa on paljon informaatiota kuudenlaista eri merkitystä. Puhutaan rationaalisuudesta, systeemiajattelun tekniikasta yleensä, metaoppimisesta, opettamisesta ja yhteiskunnan ilmiöistä, jotka on sanotaan niin kuin aikaansa jäljessä ilmattavasti. Ehdotetaan asennemuutosta ja kerrotaan, kuinka pääsee käsiksi näihin metodiikan avulla. Ja kuusi aihetta siinä lyhyesti kuvattuna vaikuttaa kulttuurin maailman kuvaa jopa. Hyvin laajasta asiasta on meta-ajattelussa kysymys, jos ne vaikutuksen rajat onnistutaan siirtämään selvänä siihen kohtaan, että potentiaalia löytyy. No, emergenssi on juuri sitä, että löytyy potentiaalia. Löydetään uusia ajattelun tasoja ja maailma saadaan kehittyä uuteen malliin. Tässä on maailma ja maailmankuva ja nyt pitäisi saada yhteen sopiviksi. Aikanaan amerikkalaiset meni kuuhun. Neil Armstrong totesi, että tämä on pieni askel ihmiselle, mutta suuri koko yhteiskunnalle. Ja sama pätee meta-ajatteluun ja systeemiseen tulevaisuuskäsitykseen. Päästäisiin irti takertuneesta ajattelusta, joka enempi pyrkii siihen omaan edun tavoitteluun ymmärtämään vähän isompia kokonaisuuksia. Silloin se hyppykuun pinnalle on mahdollinen. No, vertailun vuoksi, niin kaksi kuvaa kuuluu myöskin meta-yliopiston meta-opettamisen logiikkaan, eikä meillä on tämmöinen hankalampi tilanne. Postmoderni yhteiskunta ei korosta, ei arvosta oikein tietoa, ja kaikki on vähän liian vapaata. Ensin pitäisi ymmärtää omaa ajatteluansa, mitä on nämä modernit, niin sanotut modernit periaatteet. Ja pitäisi uskaltaa kurkistaa eteenpäin, ja siinä on aina tietyt haasteet, se ei ole enää laiskuutta. Tulee tämmöinen tasapainotilanne, kun historia on täällä turvallinen, niin minkälainen haaste tämä tulevaisuus? Siirtyminen A:sta B:hen. Ja siinä on tämä muskelimies, joka pyrkii kurkottamaan sinne tulevaisuuden suuntaan. Ja ei kouluissa uskalleta ottaa tätä loikkaa tulevaisuuteen tarpeeksi hallitusti, ja sen takia niissä on kouluissa on paljon ongelmia, mutta työelämä on samaten ongelmissa. Koko Euroopan tilanne on huolestuttava. Talous- ja pakolaiskriisit sun muut, että niitä pitäisi pystyä harkintusti esimerkiksi meta-ajattelulla ratkomaan. Elämä on muutenkin jatkuvaa tasapainottelua ja olennaista on vastata kysymykseen, että pitääkö muutoksia pelätä. Ja jos, niin miksi muutoksia pitää pelätä? Pitääkö tietoa pelätä? Kuka meitä rankaisee, jos me opimme lisää?
Näitä tasapainotilanteita tulee vastaan valtionjohdossa, yrityselämässä, koko maailman taloudessa, Suomen taloudessa, perhe-elämässä, energiassa, luonnossa, teknologiassa. Kaikilla aloilla on tietynlaisia tasapainotilanteita, joita pitäisi pystyä hallitsemaan. Jos otetaan tämä näin, että meillä on niitä tasapainotilanteita joka tapauksessa, niin sitten ehkä stressittömiä ratkaisuprosesseja saadaan liikkeelle. Että onko yleensä teoriaa sääntelylle? Sitä, että me saataisiin tuo tasapaino kuriin. Niin kybernetiikka kuvaa näitä. Se on homeostaasi, on semmoinen hallitutasapaino. Perhe-elämä on tasapainossa, energia on tasapainossa ja luonnontila ja näin edelleen. Niin näitähän on tutkittu jo yli 60 vuoden ajan. Tässä on esimerkkinä MESI-konferenssisarjan osallistujista kauan sitten. Ja sinne kokoontui huomattavia tiedemiehiä maailman eri tiedealoilta ympäri maailman. Täällä on neuropsykiatria, matemaatikko, tietokonekeksijä, antropologi, fysiologi, kybernetiikan erityisvaikuttaja Robert Wiener ja siinä on psykologi. Eli tämmöistä yhteistä maailmankuvaa on pyritty kehittämään 50-luvulla heti toisen maailmansodan jälkeen. Mutta valitettavasti tämä ponnistelu on nykyisin suhteellisesti taannut. Meillä on enää joitakin yksittäisiä älykköjä, jotka varoittelevat maailmantilasta. No, Meta-yliopiston identiteetti tulee esille tässä kuvassa. Se kuvat meta-ajattelun edistämistä. Lähdetään kompleksisesta tilanteesta, järjestystä kaauksen reunalla, samaan aikaan tuloksia. Ja yksi kybernetiikan malli, Weibull-malli, on hyvä opas tässä, kuinka niitä tuloksia sitten saadaan. Ja sen perusteella homeostaasikin voidaan määritellä, että se on systeemin sisällä tasapaino. Sitä voi soveltaa biologiaa, energiaa, organisaatioyrityksen, markkinointitietotekniikka, luonnontilan kehitykseen, ihmisen omaa fysiikkaa ja psyykkää. Eli suurin piirtein kaikkea. Nyt vaan pitäisi ymmärtää tämä homeostaasi. Se on sitä meta-ajattelua. Ja ilmaiseksi ei homeostaasiin päästä. Tarvitaan tietysti kurinalaisuutta, niin kuin se henkilökohtaisella tasapainolaudalla on. Varsinkin urheilussa tarvitaan kurinalaisuutta, taiteissa ja tieteissä ja näin edelleen. Ja tarvitaan hyviä malleja. Weibull-malli on tässä määritelty 5 tason mukaan, niin kuin se yleensä on määritelty. Ylin taso on identiteetti, omakuva. Ja se määrittää, että minkälainen yrityksestä tulee, minkälainen ihmisestä tulee. Se liittyy psykologiaan. Ja tulevaisuuskuva on sitten tämä seuraava taso. Jos identiteetti on kunnossa, niin silloin tulevaisuuskuva todennäköisesti saadaan suhteellisen koherentiksi aukottomaksi. Ja siihen liittyy ohjaus, eli kuinka käytännön työelämässä päivittäin, vuosittain, kuukausittain toimitaan. Ei tämä sen kummempaa ole. Ja jos on yrityksestä kysymys tai ihmisestäkin, niin saamme tietynlaisia palvelupyyntöjä tai kontakteja tai kauppoja. Ja sitten meillä on sisäisiä organisointitapoja, kuinka niitä sitten tehdään. Eri tavoin, tuossa on 3 tapaa kuvattu. Mutta tämmöinen mikromanageraus on haitallinen organisaatiossa, joka keskitytään tänne alemman tason ilmiöihin tehostamaan, pakottamaan, kurittamaan näitä alemman tason elimiä. Se kuri pitäisi pitää sillä lailla kunnossa, että tämä kaikki kuitenkin on vapaaehtoista. Jos identiteetti on hyvä, niin silloin se kuri tavallaan sitten muuttuu tämmöiseksi tietynlaiseksi normistoksi, joka saattaa olla hyvinkin lievä, jos se on kannustavaa. Mutta tietynlainen arkkitehtuuri tarvitaan. Ja se on metasysteemi, tämä ydintaso, joka pitäisi olla kunnossa. Juuri identiteetti ja tulevaisuuden käsitys. Tätä sanotaan myös älykkyydeksi tämä nelostaso. No, on erilaisia malleja, kuinka voidaan tehdä valtavan isojakin muutoksia, organisaatiomuutoksia, kulttuurimuutoksia ja näin edelleen. Tässä on yksi esimerkki siitä, että kuinka ihmisen elämänlaatu voidaan sovittaa palvelusysteemiin yhteiskuntaan. Tämä on
mikä mahdoton ole miettiä, eikä toteuttaakaan, jos vaan nämä henkilöt täällä suostuvat siihen samaan kuvioon. Siitä on vaan kysymys. Täällä on 8 eri sektoria, jotka on ihan luonnollisia elämänlaadun osa-alueita, jotka tässä on kuvattu vielä kuristitekniikalle tyypilliseen järjestykseen. No, meta-yliopisto haluaa edistää modernia tiedettä, että tiede muuttuisi tämmöisestä mikrotason managerauksesta visioajatteluksi. Moderni tiede vaatisi systeemiset ihanteet, että mitä tiede yleensä on, miten ne yhteiset, miten niiden pitäisi toimia, että siellä saadaan resurssit käyttöön. Ja kehittyminen alkaa siitä, kun oppiminen alkaa käynnistyä ihan kunnolla kaikilla organisaatiotasolla, myös opettajissa, yliopistoissa. Ja sitä kautta näille oppijoille löytyy oma identiteetti. Se on jatkuvaa kehittymistä ja tuleva tavoite. Sitten tarvitaan enää suunnittelu ja analysointi, jotta päästään oman metavisioon, mitä oikeastaan halutaan olla ja tehdä isommassa kuviossa. Ja meta-yliopistolla tämä, se on avoin foorumi edistämään poikkitieteellistä ja monialaisuutta. Se kuvaa tätä identiteettiä. Siitä osoituksena on tuotettu yli 100 erilaista videoesitystä, joiden laatu on pikkuhiljaa paranemassa. Eli se identiteetti rakentuu vaiheittain. Pari vuotta on nyt näitä asioita kehitetty eteenpäin. Ja makrotason tuloksia on se, että pystytään tarkastelemaan koko maailmaa, koko yhteiskuntaa, internettiä maailmanlaajuisesti ja kaikkia eri sektoreita, politiikkaa, taloutta ja näin. Siellä vallitsee samat homeostaasin lait, mitkä on 1950-luvulla. Niitä on tutkijat alkaneet jo kehittämään. Hyvä jatkaa sitä samaa työtä. Tässä on kuva systeemiajattelun periaatteista. Wikipediassa on vastaavan tapainen kuva. Siinä on havaintojen tekemistä todellisuudesta, että saadaan tietämystä. Ja tietämys on tässä systeemikeskeistä. Ja meta-ajattelemista on näiden asioiden yhdisteleminen ihmisen mielessä samaten kuin systeemiajattelu myöskin. Jos saadaan aikaan terve ihmiskäsitys, niin kaikki on oikein hyvin, eikä koko yhteiskunta universaalisti saataisiin toimimaan suhteellisen samantapaisten lakien mukaan, tai sääntöjen, tai normien, tai miksi niitä sanotaankaan. Ja kybernetiikka on tapa vaikuttaa siihen, että kuinka ihmisten eri kyvyt ja ohjaus toimivat mahdollisimman hyvin yhteen. No niin, kiitoksia mielenkiinnosta. Tervetuloa jatkossakin katsomaan Meta-yliopiston sivuja. Moi!